moro vaan kaikille, ja tosiaan tänään tehdään video, mä oon taas mennyt ostaa uudet kengät. Tänään mulla olisi taas uudet Yeezy 350 V2. Ja mä tiedän, että ihmiset sanoo, että Yeezy hype on jo aika kuollut. Se on sinänsä jo totta, koska näitä myydään ihan sikana, näitä koko ajan tehdään uusia. Mutta ei se siltikään kiellä, että nää olisi hienoja ja mukavia kenkiä. Ja lähinnä ostin nää myös sen takia, että mä haluan vaan nähdä millaiset kengät nää on, ja jos nää on tosi siistit, niin mä pidän nää. Mutta tosiaan nyt mä näytän nää teille. Mä oon näitä kerran ehtinyt käyttää, jonka takia nää on vähän likaset, vaikka nää on muutenkin vähän kuluneet. Elikkä kuten näette, kyseessä on Oreot. Eli tosiaan kävin nää ostamassa. Sitten on kuitit ja tagit on myös tuolla. Eli Oreot, nämä maksoi siis 220 €. Ja koska nämä maksoi niin vähän, niin nämä toki jo vähän kuluneemmat, mutta ei nyt mitenkään liian. Tuossa näkyy noin pohjalliset. Tuossa on tuo alempi lukee vielä Adidas ja sitten tuo Yeezy-sana on vähän kulunut. Sitten tässä toisessa on vähän kulunut tuo Yeezy ja sitten tuo Adidas on kulunut kokonaan pois. Eli molemmista on kulunut aina alempi sana pois. Muuten nämä nyt ei sisältö tosin kuluneemmat. Noi on vähän nukkaantunut. Kun tuolla tosi valkoisia niinku pisteitä niinku tässäkin on koko kengässä. Muuten ne on aika hyvässä kunnossa. Tuolla on vähän tuosta tummempaa kohtaa, mutta se nyt lähtee todennäköisesti vaan pesemällä. Mutta tää pohjat. Mä en nyt oo näitä putsannut silleen, kun mä olin pihalla. Tää on toki vielä vähän tummunut, mutta tän saa puhtaaksi sillä, kun vaan maalaa. Mut ehkä ne ainoat kulumat näissä on nää. Koska tosta on tosiaan jo niin kulunut nää takaosat, että niissä näkyy tosta läpi tolleen toi boosti. Molemmissa kengissä. Ja sit tosta päädystä toi kohta, missä lukee Adidas, on kulahtanut. Ainakin tästä. Tästä toisesta ei ole ihan niin pahasti. Mut pakko sanoa, että ite dikkaan näistä kengistä tosi paljon. Nää on ehkä... Mä en tiedä, zebrat tai nää on joko siisteimmät, mitä mulla on ollut. Tuskin nääkään mulla nyt hirveän kauaa oo. Mut ite dikkaan näistä. Jotenkin kyllä näistä pisteitä ja nää on vähän erilaiset. Mut silti tällaiset tosi simppelit. Ja jees, metsi vetäsee nää vielä jalkaa. Mut set video taitaa olla siinä.